Novale-insinööri moro. Luit aivan oikein tuosta videon kuvauksesta tai otsikosta, eli tämä avo jätti mut tuohon tienposkeen muutama päivä sitten tuossa. Ja no, näinkin voi käydä. Pemari voi joskus olla epäluotettava. Kas kummaa. Jotenkin kyllä vaikea hyväksyä, että jos auto on vasta 28 vuotta vanha, niin miten se voi rikkoutua tuolla tien päällä yhtäkkiä yllättäen? Käydämään pemarit on huonoja. Mutta tarina menee siis sillä lailla, että töistä olin tulossa kotiin ja ohitin semmoisen tietyöauton, joka oli siinä hidastamassa ja siirtymässä tien sivuun. Ja aika sillä kevyesti ohitin, en mitenkään pedaalia polkenut lattiaan, vaan ihan silleen rauhallisesti. Ja se pikkasen sillä tuntui semmoinen kummallinen nykähy siinä ja ihmettelin, että hetkinen, että tunsinko mä nyt oikein. Ja kohta tuntui toinen sellainen ja sitten kuitenkin auto jatkoi matkaa vielä pikkusen matkaa ja sitten rupesi tuntumaan, että niin kuin hyytyy ja vaikka kuinka paino kaasua pohjaan, niin ei, boaa vaan. Ja sitten kytkimen kun painon pohjan, niin yllätys, sehän sammui tietysti heti sitten se auto ja ei mitään siinä. Kokeilin rullailla sitten tien sivuun, siinä olisi ollut huoltsikka ihan toisella puolella tietä, mutta tietysti kun oli iltapäivän ruuhka siinä, niin autoa tuli vastaan sen verran, että huoltoaseman pihainen päässyt sitten kurvaamaan. Mutta tietysti siihen sitten vastakkaiselle tien sivulle pääsin sitten ihmisten ihmeteltäväksi, että sieltä tietysti mukava nökkä siellä hamppariateriaa napsii, niin sieltä katsellaan, että hei, näittekö Pemaria ja avoautossaan, niin jäi muuten tien päälle tuohon. Tietysti peruspessimistinä ensin ajattelin, että jaha, se tuli nyt sitten tämä kone tiensä päähän, että se leipoi nyt varmaan kunnolla ja katos puristukset, että hip hei, ja se on sillä selvä tuo kyseinen M50-motti, mikä tuolla konepellin alla luuraa, mutta ajattelin nyt sitten kuitenkin tutkia asiaa vähän siinä, ja no, mitäpä siinä, mulla oli siinä työvaatteet päällä, ja se ei tarkoita mun tapauksessa tällaista haalaria, mikä mulla nyt on päällä, vaan jotain ihan muuta, ja tietysti ei aivan kauheasti huvittanut ruveta siinä sotkemaan sitten, niin öljyt kuitenkin ajattelin kurkata sen verran, että tikun nostin sieltä ylös ja katsoin, että no kyllä se ihan oli märkä se tikku, ja öljythän mä olin tähän hiljattain vaihtanut, siitähän on videokanavalla kyllä, kun mä sinne vaihdoin ne, ja ei siinä nyt sinänsä mitään. Ajattelin tietysti, että no onko jotakin ihmeellistä voinut tapahtua, että se on sitten heittänyt öljyt mäkeen, mutta ei, eikä auton alla näkynyt tietenkään mitään myöskään siinä kohtaa lammikoita tai muuta, ja eipä siinä. Pistin tikun takaisin koneeseen ja menin kuskin paikalle vielä, ja aluksi kun siinä olin kokeillut kääntää avainta, niin se pyörii ihan sillä lailla niin sanotusti tyhjää, että ei luvannut ollenkaan. Tuntui, että okei, ei ole bensaa tai ei ole kipinää tai jotain muuta, että se ei niinku yrittänyt yhtään kyllä käyntiin. Ei se siltäkään tuntunut, että puristukset olisi hukassa, ettei se nyt aivan niinku tulpaton mopo ollut, mutta kuitenkin niin ei mitään elämää. Mutta minuutin kaksi ehkä kerkesin ihmetellä ja sitten uudestaan avaimesta, niin se hörähti heti käyntiin aivan normaalisti. Ja no, mä ajattelin, että ajellaanpas varovasti kotiin ennen kuin sattuu mitään ihmeellisempää. Ja se toimi aivan normaalisti sen muutaman kilometrin siitä sitten kotiin päin. Ja sitä nyt tässä on sitten tullut pohdittu, että mikähän tuossa nyt sitten mahtoi olla tuo hetkellinen mielenhäiriö. Että aika vaikea tietysti mitään kovin varmaa nyt sanoa. Ja tämä on vielä sen verran vanha, että tähän ei oikein saa ainakaan noita mun vikakoodivehkeitä kiinni, että sieltä ei irtoa mitään dataa ulos, niin sieltä ei paljon saa osviittaa. Monesti tietysti tuntuu, että ne sähkövermeet aiheuttaa vaan lisää ongelmia, mutta tässä tapauksessa olisi kiva, että jos olisi jäänyt joku koodi sinne, että voisi katsoa, että mikähän sen aiheutti tuon tilanteen sitten. Okei, no varmaan just ne kaksi niin kuin perussyytä, eli bensa tai kipinä, jompikumpi sieltä oli hukassa. Syitähän voi olla sitten miljoona, että joko sitä bensaa ei mene sen takia, että siellä on toi suodatin mennyt tukkoon, tai pumppu ei toimi, tai sitten tietysti joku sähköinen syy, että se ei boksi ei ruiskuta, johtuen esimerkiksi, että kampiaksilan anturi olisi pimentynyt, tai jotakin muuta vastaavaa sähköpuolella boksissa joku ihmeellinen kosteusvika tai joku muu iskenyt sinne piirilevylle tai näin. No, kipinän puolella tietysti osittain sama voisi olla kans, että ne anturit ei pelaa, että se ei tiedä missä kohtaa kone pyörii. Puolat tietysti on yksi, mutta tässä kun on joka pytyssä oma puola, niin se ei ehkä ole kauhean todennäköistä, että ne olisi kerralla niin kuin hajonnut niin muuta niistä, että se käytännössä kaikki olisi pitänyt hajota, että se ei niin kuin yhtään lupaa siinä, kun sitä sahaa. Niin jossain muussa autossa, jossa on yksi joku hukkakipinän puola vaan, niin sillähän voisi hyvinkin käydä noin. Mulle itse asiassa mun harrastekorsan kanssa on ollut aika vastaava tilanne, että kun se lämpeni se kone, niin siinä saattoi kadota kipinä aivan täysin sitten siihen asti, kunnes se vähän jäähtyy. Mutta se ei nyt varmaan ole tässä syynä. Niin nyt mielellään kuulisin kommentteja, se tietysti teidän veikkauksia siitä, että mikä tämä vika voisi olla. Mua vähän just mietityttää se, että kun se
teki ne sellaiset, muutaman sellaisen nykäsyn siinä jo aikaisemmin, että jotenkin tekisi mieli itse veikata, että se olisi bensapuolen ongelma. Ja mä ajattelin lähteä nyt helpoimmasta, eli siitä polttoainesuodattimesta. Mä en ole sitä muistaakseni koskaan tähän vaihtanut, ei ainakaan mun kirjanpidosta löytynyt. Se ei nyt ollut kauhean kallis, en jaksanut tilata, hain ihan tuolta tarvikekaupasta sen. Ja että jos siinä olisi sitten käynyt jotenkin niin, että se on sen verran tukossa, että siellä olisi nyt sitten joku roska sen verran liikahtanut, että se olisi tukkinut sen koko suodattimen hetkellisesti, ja sitten kun se sai hetken siinä tasaantua, niin se olisi sieltä sitten auennut taas, niin en mä tiedä. Katsotaan nyt sitten, mutta tietysti hankala nyt sitten, kun täällä lähtee ajamaan, että jos sen suodattimen vaihtaakin, ja tämä toimii ihan ok, varmaan niin kuin nytkin toimii, kun mä sitä vähän siirtelin tässä nosturin päällä oikeaan kohtaan, niin. Sitten kun lähdet tälle johonkin kauemmassa, se tekee tuon saman tempun, eikä enää käynnistykään ollenkaan, niin siinäpä sitä sitten ollaan. Niin sellainen pieni epäluottamus ehkä nyt on tätä kohtaan, ellei nyt sitten käy niin, että se todellakin niin kuin pitkän aikaa toimii tämän suodattimen vaihdon jälkeen, niin sitten ehkä jossain kohtaa tähän alkaa taas luottamaan. Niin ja taustaksi täytyy sanoa vielä sen verran, että talven jälkeenhän tämä niin kävi vähän huonosti siinä. Leimallakin kun kävin, niin päästöt oli vähän niin ja näin, että nyt just sai siellä sitten sopivan hetkenä menemään kyllä, mutta ei ollut ihan helppoa saada niitä menemään. Musta tuntui siltä, että suuttimet on tukossa, yksi tai useampi, tai niin kuin ainakin osittain tukossa, että se ei ihan kunnolla toimi, ja se vähän niin kuin musta pakokaasu haisi bensalta kanssa ja näin, niin mä laitoin sitä tonne tankkiin, mulla oli joku 15 litraa ehkä tankissa ainetta jäljellä, ja laitoin sitten sinne sitä polttoainejärjestelmän puhdistuslitkua, sellaista vähän niin kuin mukavassa ainakin parempaa niistä, mitä on olemassa, niin se alkoi selvästi käymään paremmin sitten, kun sitä hetken aikaa sai sinne ajeltua, ja nyt tuntuu, että se käy kyllä huomattavasti paremmin, mutta en tiedä, voisiko sekin liittyä sitten jotenkin tähän, että se litku olisi sitten liottanut jotakin sieltä niin, että tuli tuommoinen ongelma sitten tähän koneeseen. Mutta eiköhän tässä ole höpisty tarpeeksi, niin vaihdetaan nyt tämä tuonne paikallensa ja pistetään sitten sormet ristiin.